Hei vaan ja terveisiä erilaisten oppijoiden liitosta. Olen tosiaan Riikka Marttinen ja työskentelen täällä liitossa oppimisen apuvälinekeskuksen erityisasiantuntijana. Olen itse toimintaterapeutti ja tehnyt monta vuotta erilaisten apuvälineiden ja varsinkin nyt sit viime vuodet oppimisen apuvälineiden ja saavutettavuuden ja erilaisten digitaalisten oppimisympäristöjen parissa töitä. Ja minua pyydettiin tosiaan puhumaan vähän siitä, että miten erilaisten oppijoiden näkökulmasta, minkälaisia asioita olisi hyvä huomioida siellä medialukutaidon ja ohjelmointiosaamisen edistämisessä, niin siitä teille vähän kerron tässä lyhyessä alustuksessa. No, ehkä tämä on monelle tuttu asia, että oppimiseen vaikuttaa monikin tekijä ja motivaatio on varmaan se yksi tärkeimmistä, mutta että meillä kaikilla voi olla sellaisia hetkiä, että siihen oppimiseen liittyy jotain pulmia. Se voi olla joku kuormittava elämäntilanne, saattaa olla, että on paljon töitä tai on paljon mielessä asioita tai on sitten ollut jotain ikäviä tapahtumia tai pieni lapsi kotona tai opiskelijalla sitten voi olla perheessä erilaisia kuormittavia tilanteita, jotka vaikuttaa siihen. Ylipäätänsä muutostilanteet tai jännittäminen ja toki myös mieliala ja erilaiset psyykkiset sairaudet tai neurologiset sairaudet ja myös tapaturmat, niillä on iso merkitys siihen. Toimintakyky toki myös vaikuttaa ja sitten kehitykselliset oppimisvaikeudet, joista pikkasen puhun tuossa vähän lisää. Mutta jos mietitään niin kuin tämmöistä helppokäyttöistä teknologiaa, niin tässä on Mike Thulfsen, niin hän on PETissä 2020 tämmöisen hienon dian esitellyt ja antoi luvan, että sitä saa edelleen esitellä. Olen tämän vapaasti kääntänyt, eli niin tässä on musta hyvin koottu sitä, että minkälaisia erilaisia haasteita siellä voi olla ja toisaalta miten se teknologia tässä tilanteessa nyt Microsoftin teknologia, mutta toki nämä ovat myös muidenkin palveluntuottajien tarjoamissa palveluissa käytettävissä. Eli siellä voi olla haasteita tosiaan tämän oppimiseen liittyen, lukivaikeutta, lukemiseen liittyvää haastetta, lukeminen on hidasta, tai sitten kirjoittamiseen. Kirjoittaminen ei ehkä onnistu ollenkaan, miten voisi sitten vaikka sanelemalla tuottaa sitä tekstiä, matematiikan erityisvaikeudet, no sitten näkökykyyn liittyviä, eli heikkonäköisille tai sitten sokeille on erilaisia helppokäyttöasetuksia, joita voi ihan kaikista käyttöjärjestelmistä kannattaa tutustua niihin. Jos on kuulovamma tai toimintakyvyssä, miten voi käyttää tietokonetta, jos ei sitten toimikaan kädet samalla tavalla kuin meillä muilla tai voi olla, että käsiä ei ole ollenkaan, niin miten esimerkiksi katseohjaus tai painikkeilla pystyy sitten ohjaamaan tietokonetta. Myös sitten tällaiset erilaiset neuronkirjon liittyvät haasteet keskittymiseen tai jumittumisia, joita tulee, niin näihin löytyy myös erilaisia asetuksia, joita voidaan hyödyntää. Tai sitten mielenterveyteen liittyviä, ahdistus, masennus, niissäkin on paljon semmoisia tekijöitä, jotka vaikuttavat sitten, kun puhutaan digin käytöstä ja miten niitä pystyisi hyödyntämään. Mutta oppimisvaikeuksista nyt se on ehkä se meidän ydin, niin tämä on hyvin tyypillinen ja ehkä semmoinen jo aika hyvin tunnistettukin ja on arvioitu, että noin joka neljännellä suomalaisella olisi jonkinlainen oppimisvaikeus. Nämä tutkimukset on vähän haastavia, koska osin nämä on päällekkäisiä, että saattaa olla, että on lukivaikeus ja kielellinen erityisvaikeus tai motorinen erityisvaikeus. Sen lisäksi meillä ei ole kauhean hyvää tietoa siitä, että kaikkia oppimisen haasteita ei vieläkään tunnisteta tai niitä ei diagnosoida. Eli meillä edelleen kouluistakin tänäkin päivänä valmistuu oppilaita, joilla on jäänyt tunnistamatta esimerkiksi hahmottamisen vaikeus on sellainen tyypillisin, mikä usein saattaa jäädä huomaamatta. Ja voi olla, että oppilas ei itsekään ole sitä huomannut tai läheiset. Mutta tyypillistä näissä on, että suoritus on heikkoa hyvin rajatulla alueella suhteessa muihin kognitiivisiin taitoihin ja siellä aivotoiminnassa voi olla rakenteellisia toiminnallisia eroja ja usein näihin liittyy tämmöistä työmuistin kapea-alaisuutta tai toiminnanohjauksien puutteita ja kuten sanoin, niin päällekkäisyys on yleistä.
No miten se sitten voi näyttäytyä, niin ehkä nämäkin saattavat siellä omasta arjesta olla tuttuja, eli siellä voi olla tämmöistä välttelykäyttäytymistä, riittämättömyys ja häpeän tunteet on hyvin yleisiä, epäonnistumisen pelko, se lukeminen saattaa olla hidasta tai kovin työlästä ja kuormittavaa, on vaikea ymmärtää ohjeita, erityisesti jos ne ohjeet on sanallisia, asiat saattaa jäädä kesken, häiriintyy, tulee uusia impulsseja, joita lähtee seuraamaan, eli siinä mielessä niin kun on vaikea pitää fokus siinä tehtävässä. Kirjoitusvirheet, ylipäätänsä tehtävät takkuilee. Ja nämä voi ilmentyä myös ihan tämmöisenä fyysisinä kiputiloina. Ja myös poissaoloja aika usein esiintyy sitten. No miten sitten luoda tämmöinen turvallinen oppimisympäristö, niin se varmaan niin kuin on monia muitakin asioita, mutta me ollaan nyt nostettu 4 tämmöistä tärkeää teemaa, että miten me voidaan se fyysinen ympäristö rakentaa niin siellä rakennuksessa huomioida fyysisissä tiloissa, että miten se tukee niitä erilaisen oppijan tarpeita, opetustilat, minkälaisia luokkatilat on, miten esimerkiksi jos koodaustakin harjoitellaan, niin siinä voi olla aika paljon tapahtumia ja miten siellä sitten on huomioitu, että on sellainen tila, että vaikka ohjeistuksen kuulee, onko mahdollista ohjeistus saada myös kuvilla ja tekstillä näkyviin, että se ei ole pelkästään sitä suusanallista opastusta. Minkälaisia oppimateriaaleja käytetään, minkälainen valaistus, siisteys, jopa ilmanvaihto. Ja toki sitten tämä psyykkinen puoli, että tulee kuulluksi, uskaltaa sanoa mielipiteensä ja on hyväksytty omana itsenään, niin sen luominenhan on nyt ihan äärimmäisen tärkeää siellä ryhmätilanteissa. Samoin tämä sosiaalinen puoli, että sitten voi olla vuorovaikutuksessa muiden kanssa ilman, että tarvii kovin paljon jännittää sitä, että miten muut reagoivat tilanteeseen. Ja sitten toki pedagoginen puoli, että kuinka me opastetaan, ohjeistetaan, ollaanko me ennakoivia, kannustetaan, miten annetaanko me taitotason mukaisia tehtäviä ja miten me saadaan se työrauha siellä pidettyä yllä. No yksi sellainen tärkeä teema on varmaan se, että minkälaisia tunteita se erilaisen oppijan kohtaaminen herättää. Voitte vaikka sinne chattiin laittaa ja hetken miettiä, että minkälaisia tunteita teillä on herännyt, kun olette kohdanneet erilaisia oppijoita siellä omassa arjessanne. Itse voin ainakin sanoa, että hyvin moninaisia tunteita on ollut. Ilon tunteita, on ollut hämmennyksen tunteita, joskus on ollut vähän turhautumisen tunteitakin. Ja miksi näiden tunteiden tunnistaminen on niin tärkeää, niin se liittyy hyvin pitkälle siihen, että miten me kohdataan sitten erilainen oppija. Ja usein erilaiset oppijat, he ovat hirveän hyviä lukemaan meitä ja meidän reaktioita, kuinka heidät kohdataan. Ja joskus he voivat hyvin nopeastikin tehdä johtopäätöksiä siitä, että ovatko he tulleet nähdyksi, kuulluksi ja huomioiduksi. Ja sen takia olisi hyvä, että me itse myös tunnistamme ne tunteet, mitä meissä herää, ja me osaamme sit niitä käsitellä. Ja se, että joku tekee asiat eri tavalla, ei välttämättä ole huono asia, että me voitaisiin nähdä myös se vahvuus ja voimavara, mitä sieltä löytyy. Mutta valitettavan usein ne oletukset ehkä saattaa olla, mitä meillä edelleen voi siellä olla kenellä tahansa, että joku on tyhmä tai laiska tai saamaton, koulumenestys heikko, ei pääse ollenkaan opiskelemaan korkeakouluun tai pärjäisi siellä. Voi olla lukutaidoton, oppii vain tekemällä, on ehkä tämmöinen häirikön leima. Ja näihin edelleen törmätään, kun puhutaan oppimisvaikeuksista ja meidän kokemusasiantuntijat ovat kertoneet itse näitä kokemuksiaan. Eli meillä vaikka on tietoa jo paljon, niin silti ehkä siinä kohtaamisessa ja sen erilaisuuden hyväksymisessä meillä on vielä paljon tehtävänä. No se, kuinka me sitten keskustellaan tai minkälaisia tehtävänantoja tai minkälaista palautetta me annetaan niistä tehtävistä, niin mitä käytetään? Usein voi ajatella, että no yritä vielä, on sellainen kannustava, mutta jos on jo yrittänyt 5 kertaa, niin jaksaako vielä yrittää? Tai lue vielä kerran nämä ohjeet, tai kyllä sinä pystyt, tee suunnitelma ja noudata, kyllä sinä nämä osaat. Ne voi kuulostaa semmoiselta kannustavalta omaan korvaan, mutta voisiko miettiä, että ne kääntäisikin ehkä enemmän, että miten voin auttaa ja miten minun pitäisi ymmärtää, että sinun olisi helpompi keskittyä tai millaiset keinot sinua tukevat, millaisia apuvälineitä toivot ja
kuinka paljon tarvitset aikaa tai että miten, minkälaiset asiat on sinua aikaisemmin auttanut. Eli ei ehkä lähdetä olettamaan, vaan mieluummin kysytään ja sitten annetaan mahdollisuus erilaisille oppijoille itse kertoa, että minkälaiset asiat häntä tukevat. Aina he eivät osaa siihen vastata, mutta sitten voidaan yhdessä lähteä keskustelemaan ja miettimään sitä. No, usein oppimisvaikeus jo sanana kertoo, että on vaikeaa, on haasteita, on pulmia. Ja toki niitä on olemassa, mutta sen rinnalla meidän tulisi nähdä, että minkälaisia vahvuuksia juuri näillä henkilöillä myös on ja vahvistaa ja tuoda niitä esiin. Ja jos nyt mietitään vaikka ohjelmointia tai niin siellähän on jo tosi paljon semmoisia ehkä tekijöitä, semmoista toiminnallisuutta, joka voi olla, mikä kiinnostaa myös erilaisia oppijoita. Heillä voi olla jotain erityistä osaamista. Meillä voi olla paljon oppilaita joilla, ja nuoria, jotka pelaavat paljon, niin pystytäänkö me näkemään se pelaaminen, vaikka se ehkä voi olla vähän liiallistakin, niin semmoisena vahvuutena ja hyvänä asiana vai nähdäänkö me se ongelmallisena ja miten me saadaan käännettyä se semmoiseksi, että sähän ootkin tässä tosi hyvä, ja miten me voitaisiin tätä vielä hyödyntää? No millaista tukea sitten tarjotaan? Se on aina tietenkin aika henkilökohtaista, että ei ole yhtä tapaa, joka sopisi kaikille. Tai ei oleteta, että kaikki lapset ja nuoret osaa toimia digitaalisissa ympäristöissä. Ja miten se olisi semmoinen luonteva kohtaaminen ja me otettaisiin ne voimavara- ja vahvuuslähtöinen, semmoinen toiveikkuus ja kannustus sinne mukaan, annetaan sitä palautetta ja saadaan tosiaan luotua se turvallinen ja luottamuksellinen ilmapiiri. TINEL-hankkeessa on korkeakouluun mietitty, mutta nämä minusta kyllä sopii ihan kaikille, kuka tahansa voi hyötyä. Eli kun lähdetään miettimään, niin olisi, että miten me voidaan tarjota useita tapoja oppia ja miten me havainnollistetaan se oppittava asia monikanavaisesti ja toisaalta mahdollistetaan erilaiset toiminta- ja ilmaisutavat. Nämä on musta niin kuin, tähän kannattaa tutustua, tuota löytyy linkistä, saatte nämä materiaalit, niin tänne TINEL-hankkeen näihin, että miten, millä tavalla se saavutettava opetus ja saavutettavuus siellä arjessa sitten toteutuu, niin täältä löytyy hyviä linkkejä siihen. No, osaamisen tunnistamisesta jo puhuinkin ja se, että se osaaminen voi olla, että se ei ole suoraan liitettävissä siihen opiskeluun tai sitten jos mietitään työelämää, mutta miten me sitten pystyttäisiin näkemään ehkä ne haasteet myös semmoisena voimavarana, jotka voidaan ottaa hyötykäyttöön ja sitä kautta vahvistaa sitä erilaista oppijaa ja auttaa häntä myös näkemään niitä hänen omia vahvuuksia ja voimavaroja. Mulla on tässä nyt esimerkkinä, me ei ehitä, tämä on niin lyhyt aika, saatte kyllä tämän materiaaliin, mutta että suosittelisin, ja nyt kun mietitään mediakasvatusta, niin olennaista olisi, että me myös tunnistetaan nämä helppokäyttöasetukset, ja nämä ei ole vain erilaisille oppijoille, vaan musta ihan kaikkien olisi hyvä tietää, miten voidaan vaikka tekstiä tuottaa sanelemalla. Wordissä se onnistuu ihan siellä, kuinka moni on kokeillut tätä. Tämä olisi minusta jo aivan todella tärkeä osa niin kuin mediakasvatusta, että kenellä tahansa voi käsi mennä poikki ja voi olla, että tarvitsee siihen kirjoittamiseen apua. Syventävä lukuohjelma on sellainen, johon kannattaa tutustua, jos ei ole vielä sieltä tosiaan tuo sanelu, mutta Näytän välilehdeltä löytyy syventävä lukuohjelma, jonka kautta voi kuunnella tekstiä. Sieltä pystyy fonttikokoa, taustavärejä muuttamaan, sieltä saa kielioppitukea ja sieltä pystyy myös kääntämään ja sieltä saa tämmöisen digitaalisen lukiviivaimen, jolloin se näyttää yhden rivin kerrallaan. Tämä olisi ihan kaikkien opiskelijoiden kanssa tärkeää ja käydä läpi ja hyvä apuväline, osa myös sitä mediakasvatusta. Sieltä löytyy myös sitten kuvatukia ja tosiaan pystyy kääntämään joko sana tai asiakirja kerrallaan. Syventävä lukuohjelma löytyy Wordin lisäksi myös muista Microsoftin palveluista, jopa Edge-selaimesta ja sähköpostista, Formsista. Nykyään myös PowerPointia voi sanella, että sekin voisi olla semmoinen hyvä, mitä voisi miettiä, että sanellaankin PowerPointiin esitys, kokeilla sitä. Mutta Edge-selaimella pystyy myös kuuntelemaan nettisivuja, eli jos sitten lukeminen on haastavaa, niin nämä olisi hyvä harjoitella. Ja sitten Microsoft Lens on tämmöinen sovellus,
jolla pystyy myös skannaamaan erilaisia dokumentteja, ottaa valokuvia, mutta pystyisi vaikka kirjan kuvasta tekstin ottamaan ja kuuntelemaan sen tai kääntämään sen. Tässä on sitten ohjeet, saatte näihin tutustua, että miten se vaihe vaiheelta etenee. Ja sitten jos on aikuisten kanssa työskentely, Google Lens on sitten vähän helpompi, jossa on tekoäly, otetaan kuvat kirjan tekstistä ja se kääntää sen tai sen voi kuunnella. Mutta Google Lens täytyy huomioida, että siinä GDPR ei ole vielä niin hyvällä tasolla, että sitä ei voi opiskelijoiden alle täysi-ikäisten kanssa vain käyttää. Eli sitten jos on alaikäisiä, niin tämä ei ole vielä sellainen, mitä heidän kanssaan voi käyttää. Ja Chromebookkeja, jos on käytössä, niin sieltä löytyy myös tällainen esteettömyys-osio, johon kannattaa tutustua, joka on hyvin samantyyppinen kuin tuo Microsoftin syventävä lukuohjelma. No, näistä voisi puhua vaikka viikon verran, mutta tämä oli tämmöinen lyhyt alustus. Toivottavasti tästä saitte vinkkejä ja jos nyt jäitte miettimään sitten, että miten tekstiä voi kuunnella tai miten puhe muutetaan tekstiksi tai mikä voisi olla keskittymisen avuksi tai materiaalin muokkaus, niin Datero on tehnyt tällaisen Smaly-sivuston, josta sitten löytyy eri käyttöjärjestelmiin hyviä vinkkejä, joilla voi sitten tukea erilaisia oppijoita, mutta ennen kaikkea ihan ketä meitä tahansa. Jos mulla vaikka olisi ääni mennyt tänään, niin sitten mä voisin hyödyntää sitten vaikka tekstin kuuntelua tai näitä muita tämmöisiä helppokäyttöjuttuja. Jos teille tulee kysymyksiä, saa olla yhteydessä. Ja meillä on myös neuvontapalvelu, eli voi ottaa yhteyttä sekä opiskelija tai opettaja, jos näihin asioihin liittyy jotain haasteita ja haluaisi tietää lisää, niin aina saa olla yhteydessä. Kiitoksia.